No, tänään on torstai helmikuun 27. päivä 1997. Ja haastateltavana on Åke Forssell. Tervetuloa. Kiitos. Joo, aloitetaan nyt ihan tämmöisillä perusasioilla, että mikäs sun syntymäaika ja paikka on ja millaiset vanhemmat tai perhesuhteet oli silloin lapsena, että onko heillä musiikkikytkentöjä ja muuta tämmöistä. Mä oon syntynyt toukokuun 25. 1932 Helsingissä. Ja mulla ei ollut sisaruksia. Äiti oli Alexandra Forssell. Hän on erittäin hyvä lauluääni, mutta ei mitään koulutusta. Isä kuoli nuorena sodassa, 9 vanhana, mutta hän soitti viulua. Joo. Et siinä nyt nämä alkukytkinnät lähinnä oli. Joo. No miten sä sitten itse niin kun aloittelit tätä soittoa? Että laitettiinko sut pienenä soittotunneille vai oliko sulla itsellä kiinnostusta vai kuinka? No isä osti mulle viulun, kun mä olin 6 vanha, mutta sen mä särjin, eli sitten 10, mä en ollut kiinnostunut ollenkaan siitä, mutta sitten 10 vanhana se tuli ihan noin, että mun oli pakko saada soittaa ja äiti ei uskonut, että ajatteli, että se oli ylimenevää tuommoista, mutta ei, me korjautettiin sitten se puoliviulu, mikä mulla oli ja niin mä sitten kirjoittauduin Sibelius-akatemiaan. Ja aloin soittaa sitten klassista musiikkia ja soitinkin siellä vuosien 42-48 välisenä aikana. Joo. Mutta tietysti tuossa kaksi, kolme vuotta ennen kuin mä lopetin viulun soiton opiskelut, niin mä olin hankkinut jo klarinetin. Joo, ja miten sä sen hankit sitten? No se oli sillä tavalla, että koulussa oli yksi etevä hanuri ja pianonsoiton kaveri, kun oli ollut jo isoissa bändeissä. Ja me alettiin harjoittelemaan siinä, kun mä olin 13 ja 14 vanhoina. Ja sitten kun mä olin 14 vanha, eli tänä vuonna 50 vuotta, sit vapun aattona mä soitin ensimmäisen maksullisen yleisen keikan. Jaha, ja missäs tämä oli? Tämä oli Pitäjänmäen VPK:n talolla ja mä olin puolipäivää töissä, sitten iltapäivän vapaa, sitten mulla oli oppilasnäytteet Sibelius-akatemiassa viulunsoitossa ja sieltä kotiin ja klarinetti vielä mukaan ja sitten mentiin Pitäjänmäelle ja kuumetta oli silloin, kun mä lähdin sinne 38-2. Ja niin sitten mä soitin viulua lähinnä ja sitten yksinkertaisimpia kappaleita klarinetilla ja sitten kello oli siinä 11:30, niin sitten mulla oli kummitteri mukana, niin oli jo 39-6. Ja sitten ne pani mut junaan kotiin sitten. Joo. Ja niin mä tulin sitten. Se oli ensimmäinen keikka. Joo. No oli siinä muita soittajia silloin mukana? Oli totta kai. Joo. Siinä oli rummut ja basso oli ja hanuri ja klarinetti, toinen klarinetti. Oli. Toinen klarinetti ja vielä, joo. Ja tässä siinä oli soittamassa sitten. No Kurri Lindholm, basisti ja rumpali mä en muista, mutta mä muistasin, että se oli Sundbergin Kai, joka oli klarinetissa. Mutta kun mulla oli se vaihe, niin no kuume ja muuta, niin se oli semmoinen sekava tilanne. Joo. No mitäs yleensä tykkäsit siitä sitten? Tykkäs, juu, no ne, se nyt oli siihen aikaan, oli vapun vastaanottajan ja kaikki pienessä pöllyssä, niin kyllähän ne tykkäsit. Joo. No miten sitten sä aloit tätä klarinettia soittaa sitten enemmänkin siinä? No sitten joo, mulla tuli se vaihe, että mä päätin, että konserttimuusikkoa musta ei tule, että se musiikki tulee olemaan mun harrastus. Mm-hmm. Ja sit mä ostin alttosaksofonin 6. luokalla ja sit mulla oli koulubändi ja siitä sitten alkoi niin kuin varsinaisesti tämä jatsi-innostus ja tanssimusiikin soittaminen. Joo, oliko sulla sitten tässä klarinetin soitossa ja fonin soitossa, niin oliko sulla jotain esikuvia, ihanteita, suomalaisia, ulkomaisia? No siihen aikaan oli aika vähissä nämä levyjen saannit. Se oli vanhoja savikiekkoja, mitä jostain käytettyynä sai. Ja sitten samassa talossa asui yksi Liisa Tarkkanen, mun leikkitoveri, jonka vanhemmat veljet oli Ahti Tarkkanen, oli altisti ja sen vanhin veli oli hanuristi. Niillä oli aika paljon. Eli siellä mä sain kuulla sitten näitä. Joo. Kyllä, se semmoista Goodman-linjaa nyt lähinnä siihen aikaan oli. Ja sitten tuli tämä Åke Hasselgård, tämä ruotsalainen, joka teki muutaman levyn. Hän oli hyvin, hyvin mieluisa mulle. Joo. Ja sitten oli Johnny Hodges Altossa ja näitä vanhoja nyt siihen aikaan, kunnes Charlie Parker tuli. Niin. Sitten, joo.
sitten alkoi jo tulla toisenlaiset kuviot. Joo. No mitäs sait tähän klarinettiin ja foniin opetusta? Että... No mä sain sikäli että siellä Sivilisaktamien kamariorkesterissa soitti Eeva-Liisa Hirvonen selloa. Joo. Hänen isänsä oli radioorkesterin klarinetista. Joo. Ja mä kysyin sitten Eeva-Liisan kautta ja hän sai sitten myöntävän vastauksen isältään ja mä kävin. Hän oli erittäin miellyttävä ja joskin edusti tietysti klassista puolta, mutta niin kuin hän sanoi, että hän kävi nuorena myöskin keikoilla. Että hän oli erittäin ymmärtäväinen ja opetti. Et sitä nyt kesti jonkun aikaa ja siitä lähtien se oli sitten omissa käsissä. Joo. Ja Fonio oli sitten niin kuin ihan... Fonio lähti nyt siitä klarinetin pohjalta alkujaan. Joo. Joo, no sitten tietysti aloit tätä keikkamuusikon elämää tekemään. Joo. Tää on useita eri yhtyeitä. Joo, ensin soitti koulupoikana, niin sitä soitti kouluun. Ensin paussibändinä ja sitten varsinaisena bändinä. Ja sitten alkoi nämä keikat. Siinä oli oikeastaan Göran Sjöholm oli semmoinen varsinainen, joka oli aika merkittävä. Siinä oli hyviä muusikoita ja meillä oli erittäin hyvä meno ja henki siinä. Ja sieltä mä siirryin sitten Lindblomille, kun mä halusin ison orkesterin kokemusta ja sieltä sitten jatkuu. Joo. Ja tässä kaikkia siinä oli sitten esimerkiksi täällä Sjöholmin orkesterissa. Siellä oli semmoinen vibrafonisti, kun Putte Ekman, Göran Sjöholm soitti itse hanuria. Ja sitten oli Avolamma oli bassossa ja sitten oli Lehtosen Raimo oli rummussa. Joo. Ja teit sä sitten ihan niin kuin täyspäiväisenä tai niin kuin siis täysaikaisena sillä tavalla, että sulla ei ollut muita töitä tai vieläkö se jatkoit koulunkäyntiä? Mä opiskelin jo, kävin kouluun. Mä kävin sitten Ruotsalta kauppakorkeata jonkun verran. Et kyllä mulla niinku päivätyö oli se varsinainen ja tämä oli aina harrastus. Mutta tietysti niinku tässä kohta ilmenee, niin mä soitin semmoisessa orkesterissa, että ne oli täysammattilaisia suurin piirtein, että se oli aika rankkaa siihen aikaan. Joo. Sitä oli nuori, niin kesti. Niin, että teet ensin täyden päivätyö ja sitten vielä soittamassa. Joo. Kuinka paljon näitä keikkoja sitten yleensä oli? No niitä oli aika paljon, jos mä otan esimerkiksi Lindblomin kanssa nyt oli näitä viikonloput ja keskiviikko oli sillä oktetilla siihen aikaan. Ja 8-miehen orkesteri ja sitten oli Espilässä 2 iltaa täytyy vielä soittaa tuuraamassa siellä. Mutta sitten kun mä olin Ossi Runteen orkesterissa, jossa mä aloitin tapaninpäivänä 55, niin ja soitin syksyyn 57. Niin siellä, ja Olavi Virta oli muun muassa laulusolistina yhteen aikaan, niin siinä meillä oli tosiaan, että lauantai, sunnuntai, keskiviikko oli aina maaseudulla, tiistai ja torstai oli kirjalla. Ja sitten mä järjestin vielä nämä 5 muusikoiden jamit maanantaina, niin perjantai oli ainoa kotiilta. Kyllä se aika rankkaa sitten. No mitäs perhe tykkäsi? Oliko sulla perhettä siinä? Oli mulla perhettä. Mä aloitin hyvin nuorena joo ja olihan se semmoista, mutta yrittää täytyi ja kyllä se meni silloin vielä, kun oli nuori. Niin, no se oli tietysti hyvä ansiolisä sitten sitä se oli nimenomaan perheessä. Ja sitä tarvittiin. Joo, tästä tulikin sitten kysymys, että muistatko sä yhtään millaisia nämä keikkapalkkiot oli ja Voi kusin ton pitkään. Niin, mutta oli sen niinku suhteessa semmoisia, että olit sä tyytyväinen niihin? Tai et... Olin erittäin tyytyväinen ja kyllä mä aina on ollut niin kuin, on saanut sen korvauksen, minkä mä katson, että mun piti saada. Joo, että se on ollut sillä tavalla. Ja nämä nimiorkesterit, sitten kun tuli Ossi Runne ja Erik Lindström ja Hake Katz, niin niissähän oli ihan vakiot. Että jos päähinta putosi vähän, niin se oli kapellimestari, kun otti sen nahkoihinsa. Niin sanotulla rivimiehillä meillä oli aina taattu. Joo, että se oli aina sitten. Oli. Joo. Ja tietysti keikkoja sitten oli niin paljon kuin vaan jakso tehdä. Niitä oli joo, koska silloin oli se imu, että piti olla pääkaupunkiseudun orkesteri. Ja koska täällä nyt oli sitten lehdissä näitä nimiä, niin maaseutujärjestäjät sitten usein tukeutui, että se ja se on ollut lehdissä ja muuta tilataan semmoinen. Joo.
Ja viiden musikoiden ohjelmapalvelussa oli sitten semmoinen funktio myöskin, että siellä välitettiin orkestereita. Ja joo, että sinne nämä tanssijärjestäjät ottivat yhteyttä. Joo, no kuis ympäri Suomea te kiersitte, ihan laidasta laitaan vai? Kyllä se oli ihan itää ja länttä ja ihan pohjois. Se Kemijärvi oli kai korkeimmillaan. Joo. Mutta sanotaan tämmöiset tyypilliset viikonloppupaikat, niin se oli kyllä Imatra, Lappeenranta, Kouvola, Elimäki, joskus Kuopio. Sitten oli Turku aika usein ja Forssa ja Tampere ja näin, mutta ei juuri, ja Pori. Mm. Että Vaasa ja siitä ylöspäin taas oli harvemmin. Sitten oli Oulu aika usein kyllä. Että tossa on nyt suurin piirtein ne pääpaikat, missä mä oon ollut. Joo, no menitte sitten Oulunkin asti omalla autolla vaan sitten vai? No ei, kyllä me ne kerrat tehtiin lentäen, mitä mä oon siellä ollut. Ja, joo. Kaikki muut meni autoon. Niin, kaikki näitä tässä etelämpänä. Että kyllähän se on rankkaa se autossa istuminenkin sitten tietysti. Kyllä se silloin oli varsinkin, kun oli idässä, sanotaan Lappeenrannassa lauantai, sitten yöksi kotiin ja sitten oli Porissa sunnuntai. Siinähän kehittyikin semmoinen filosofia, että näillä orkesterinjohtajilla, että yksi asia on olla hyvä soittaja, mutta toinen on myöskin semmoinen siedettävä ihminen, koska se vaatii aika paljon pinnaa, kun kuistui, ettei ollut negatiivinen, vaan koitti olla positiivinen. Niin, ja tietysti kun koko orkesteri oli siinä samassa autossa, niin ettei siinä sitten yksi ruvennut kiukuttelemaan. No, niitäkin oli tietysti. Niin, no varmasti kaiken näköistä. Joo. No sitten sulla oli kuitenkin koko ajan tämä varsinainen päätyö. Oli joo. Joo. No miten se vaikutti, että sivusko tämä mitenkään musiikkia tai sun varsinainen päätyö? No ei kyllä. Mä olin niin kuin myyntialalla erilaisissa yhtiöissä, ensin öljyyhtiöissä ja sitten vähän sairaala-alan tuontiyrityksistä ja sitten suurimman osan leipätyön mä tein Kolmesemmässä. Heillä oli kyllä nämä musiikkikasetit ja muut, mutta ne ei ollut mun toimialuetta. Niin. Että mä nyt siellä olin sitten 23,5 vuotta ja menin sitten eläkkeelle, niin myyntijohtajan vakanssilta sieltä. Joo. No miten yleensä työnantajat suhtautuivat tähän keikkailuun ja muuhun? Että, Tämä on erittäin hyvä kysymys. Nimittäin alussa ei ollenkaan. Mm. Ei ollenkaan. Ei ollut ymmärtämystä eikä ollut oikeastaan tajua, mitä tämä oli, mitä me tehtiin. Ja se täytyy pitää kyllä visusti melkein itsellään, koska siinä alkoi, ensinnäkin työkaverit alkoi tulla mustasukkaiseksi, että sillä on toisia ansioita ja blää blää blää. Ja sitten ne luuli, että se kannattaako tuommoinen, ne luuli suurin piirtein, että huikkapalkalla ollaan jossain ja ei niillä ollut mitään käsitystä. Niin, niin ne kuvitteli, että joo, että se on siellä huikkapalkalla ja sitten se tulee aamulla vähän niin kuin pienessä laitamyötässä. Niin, taikka sitten sitä, että et on väsynyt ja muu. Niin. Mutta nythän tilanne on ihan eri, että sitten tuli semmoinen aika, kun alettiin katsoa, että se on uusi ulottavuus ihmisissä, että jos se pystyy keskittämään moneen asiaan, niin silloin kapasiteetti. Ja silloin katsottiin semmoisia asioita ja sitten siitä tuli vaan plussa, ettei siinä mitään. Joo, että nyt sitten niin kuin viime vuosina tai viime vuosikymmenenäkin. Joo. Joo. No noin. Oletko sitten tehnyt, varsinaisesti kun sulla on ollut tuo päivätyö ja tämä musiikki, niin oletko yleensä säveltänyt tai sovittanut mitä tämmöistä? No se on hyvä kysymys. Nuorena sitä aina aloittaa ainakin, jos ei muuta. Ja kyllä mä aloitinkin, mutta sitten kun mä huomasin, että ei tästä nyt hyvää ja täydellistä teosta tule, niin se aina jäi. Eli mä jätin sitten koko kirjoittamisen, koska tuossa improvisaatiossa, niin siinähän saa säveltää ihan niin paljon kuin haluaa. Meillähän oli Ronteen orkesterissa, kun Ertama oli siinä vielä, niin leikittiin joskus keikoilla, että ihan kylmiltään otettiin tango. Joo. Ja sitten jokainen soitti vuorotellen, mutta se sävelsi siinä aivan uuden tangon, jota ei koskaan soitettu. Sanottiin vaan pianistille ja basistille, että onko argentiinalainen, onko saksalaistyyppinen tai mitä. Ja se oli aina kaksi osaa vähiten. Ettei vaan nyt. Se oli hauska. Niin. Mutta sieltä tuli kyllä aika paljon, eli kyllähän näillä
näillä kaverilla, jotka oli tottunut improvisoimaan, niin kyllähän sieltä aineista tulee. Mm. Se vaan, että pitää sen koossa, että siitä tulee teos, niin se on toinen. Niin joo, ettei se lähdestä ihan noin niin, syynymään. Niin, mutta ei lähtenyt. Kyllä ne aina oli ihan kiva. Se on semmoinen hupipuoli tästä, mutta en mä todellisuudessa ole sitten viittinyt sen enempää. Ja sovittaa, se on semmoista pikku kotisovittamista ja mitä nyt on ollut, mutta en niin kuin ammatikseni ole tehnyt sitä kumpaakaan. Joo. No entäs sitten, oletko sä tämmöistä opettamista, niin kuin tässä on just näissä jossain musiikkiopistoissa tai tanssimuusikkopäivillä tai muuta, että oletko sä opettanut muille esimerkiksi tuota puhaltamista? Ja... Ei, mutta mä oon kyllä tehnyt sen, että jos ollut, enkä ottanut, mulla on ollut muutamia oppilaita vuosien varrella ja mä en yleensä halua ottaa, koska mä otan silloin totaalisen vastuun siitä ihmisestä. Mä en ota semmoisia puolihommia eikä rahat pois ajatuksia ollenkaan. Ja mulla on ollut muutamia semmoisia, joita mä mielellään on opettanut sen, minkä mä osaan. Mm. Ja koittanut katsoa, missä heillä on. Nimenomaan puhaltamisessa. Kaikki muuhan on itse opitettavaa aika paljon helpommin. Mutta en ole ollut missään opistossa opettajana eikä tuolla lailla. Niin, että sulla on ollut vain ihan yksityisoppilainen. Niin, ja työn alla on näissä, kun on ollut näitä big bandia, mä olin perustavassa Jaso Big Bandien niin aikana ja soitin 16 vuotta siinä ja siinähän aina tuli kavereita, joilla ei ollut aina sitä näkemystä nimenomaan miten se jazz-mielessä tehdään ja siinähän sitä joutui sitten niin kuin aina neuvomaan ja niin ja siis yhdessä niin kuin tekemään ja neuvomaan siinä mielessä. Joo. Kyllä. No entä sitten, onko sulla jotain radio TV ohjelmia ollut tai tämmöistä? Kyllä, siis aikanaanhan niissä oli aika paljon. Nehän valitettavasti hävitettiin ne nauhat sitten arkistosta. Niin, siellä oli paljon, siellä oli aika paljon hyviä hommeleita, mutta se on nyt menneen talven lunta, siitä on turha keskustella. Mm. Mutta ei mulla niin paljon omia ole ollut, sanotaan. Jokunen radionauha ja tommonen oli, mutta se nyt oli lähinnä bändin puitteissa, että tehtiin vuorotellen nimellä muuta. Ja en mä nyt tiedä, sitten mä oon vetänyt joskus tuommoista, ollut isäntänä ja koonnut bändiä tuonne tänä päivänä, niin VP3, meillä on kerran kuussa semmoiset jamit siellä, niin siellä mä oon ollut kyllä aktiivisesti. Joo. Mutta muuten otan sen ihan noin rauhallisemmin. Niin. Tänään jo. Joo. Että eläkkeellä sitten tekee sen verran, kun just huvittaa. Niinhän se on jo. Joo. Ja saa tehdä sitä, mitä haluaa. Joo. Ei tarvitse Lilian kukkaa joka kerta. Niin joo, tästä tulikin mieleen semmoinen kysymys, että mikä yleensä nousi sitten, kun sä bändin kanssa soitit, niin mikä oli suhde tämä jatsin osuus kontra musiikki Lilian kukka just tai joku muu? Että... Sehän on selvä, että kun on maksulliset tanssit, niin siellähän on soitettava tanssimusiikki. Kyllä. Mutta ja sehän on ihan selvää, että ilman sitä ei ole keikkoja. Mm. Mutta toisaalta, niin mä voin sanoa, kun mä oon katsonut läpi sitä vähän itsekseni sitä mennyttä aikaa, niin mulla on sikäli ollut hyvä onni ja tuuri. Mä oon saanut soittaa aika paljon jatskappaleita. Joo. Semmoisessa orkesterissa on oltu ja ja jossa on ollut, jossa on pystynyt vaikuttaankin siihen, että on saanut olla. Et siis se riitti niissä oloissa aivan hyvin. Juu. Mutta se, että sillä vaan eläis keikolla, se ei Suomen, eikä paljon muuallakaan niin helposti toteudu. Kyllä näin. Et ne on sitten ihan puhtaita jazz-konserttia ja muita, jota on vaikeaa järjestää, vaikeaa saada väkeä ja muuta. Joo. Että jos puhutaan leipäpuusta, niin kyllä se täytyy tuolla puolella tulla yhdistettyä. Niin, että lähinnä just tämä tanssi ja viidemusiikki sitten. Että, joo. No miten sitten, oletko sä paljon, esimerkiksi kun sä tätä Jasoa olit perustamassa, niin oletteko te esiintynyt ulkomaille vai oletko sä yleensä muidenkaan kokoonpanojen kanssa, niin oletteko te käynyt jossain Ruotsissa tai muuallakin keikoilla? On käyty pienemmissä ja isommissa ja on oltu Eestissä, Romaniassa vai Bulgariassa, kumpi sitten oli. Ja sitten on Saksassa oltu useampia kertoja, Ruotsissa useampia kertoja. Sitten on ollut Yhdysvalloissa, New Yorkissa. Joo.
No eikä nyt ei niin paljon. Joo. Onko nämä nyt ollut kaikki Jason kanssa vai onko niistä osa ollut pienempien bändien kanssa? No Jasolla on ollut suuri osa näistä. Kyllä mä oon ollut pikkubändeillä niin Ruotsissa ja niin siinä se taitaa olla. Ei, on ollut Saksassa jo. Joo, Saksassa. Joo, on. No entäs sitten, miten paljon oot kiertänyt näitä kotimaisia festivaaleja ja muita? No, sanotaan, kyllä niitä nyt on jonkun verran tullut käyty, ei enää nyt niin paljon, mutta se, että siis soittamassa vai? Soittamassa. Joo, no jonkun verran joo. Yleensähän ne hakee sinne paljon semmosia enemmän vetonauloja, jotka niin on. Taitaa olla esimerkiksi Poria. Niin on, Pori nyt on semmoinen enemmän vetonaulo. On me sielläkin ollut parin otteeseen, mutta se, että silloin niin kuin toiset perustat ihan millä se hakee. Ja kyllähän niitä on semmosia jotain pienempiä on, mutta en mä niin aktiivisesti ole tyrkyttänyt. Että oot ollut näillä festareilla, ootko ollut lähinnä Jason kanssa vai onko sitten? No Jasohan on ollut paljon silloin, kun Imatrahan oli koko ajan se, siitä perustettiin. Mutta mitähän näin nyt olisi ollut? On nyt jotain muutakin. Mutta lähinnä ei nyt mitään suurta. Joo, ja sitten jatkossakin tulevaisuudessa niin meinaat kuitenkin jatkaa esimerkiksi noita VPK-isännöintiä ja... Juu! Ja kyllä mulla selvä kuva siitä on, että kun tämä kaupallisuus nyt on jätetty melkein niin kuin lopullisesti sivuun, niin mä kehitän kyllä jatkuvasti niin kuin omaa soittoani ja kappaleita, niitä kappaleita, joita mä haluan soittaa, niiden analyysiä ja soloilua ja muuta. Ja kyllä mulla tarkoituksena vielä on niin ihan aktiivisesti niin soitella. Mutta puhtaasti jatsin pohjaa. Kyllä. Siis ei niinkään modernia, koska se kuuluu muille ja hoitakoon he sen. Mutta tämmöistä mainstreamia ja tämmöistä... Happy swingia. Joo, ja ei nyt niinkään swingia. Mä en ole tyypillinen swing-muusikko. Kyllä mä soitan sitä, mutta siis mä en ole tyypillinen. Mä oon kyllä siitä jo sitten asteen eteenpäin, että missä mun ideaalini on. Mutta ja oli jo alkajankin. Joo. Mutta suurin piirtein tuolta pohjalta, mutta kyllä se niin kuin jatkuu jatkuvasti niin kuin aktiivisena, ei se ole mikään pudonnut. Joo, tuli muuten ihan vielä mieleen, mennään vähän ajassa taaksepäin, että kun sä sanoit silloin, kun sä olit klarinetin jälkeen, hommasit alto, mutta nykyään sä soitat mun mielestä enemmän tenoria. No mä soitan... Että missä vaiheessa se tenori tuli sitten? No se tuli niin, että mä soitin kouluaikana oikeastaan alttoa ja sitten kun tuli niitä keikkoja, niin kaikki halusi tenoria. Ja ostin sitten tenorin ja se oli niinku semmoinen keikka pyssynä. Mutta sitten Runteen orkesterissa mä hommasin siihen vierelle alton. Ei suinkaan, että mä olisin soittanut sitä keikoilla, mutta sitten alkoi semmoinen. Mä aloin vetää semmoista kuin viiden muusikoiden big band, joka nyt eli sitten 1,5 vuotta. Ja kun mä lähdin Tampereen, niin sitten se pikkuhiljaa kuihtui. Mutta siinä tarkoitus oli, että kaikki ne jazz-muusikot, jotka oli tunnettuja Suomessa, niin jotka ei ollut levytyksissä sen takia, että ne ei ollut niin tottuneita näihin lukemiseen ja muuhun, niin tarkoitus oli kouluttaa niitä tällä toiminnalla. Joo. Ja silloin mä soitin alttoa siitä. Joo. Ja sitten se altto ja tenori oikeastaan on sitten roikkunut mun kanssa. Siis vuorotellen loppujen lopuksi, että kyllä mä kumpaakin, onhan mun sopranikin vielä, mutta se, että kyllä se, en tiedä nyt sitten altto ja tenori, se on vaikea sanoa, että kumman. Jos jommankumman joutuisi jättää, niin en tiedä kumpaa. Niin, joo, ei kun mulla tuli vaan mieleen, mä oon niin kuin näin VPK:lla, se on enemmän soittavan tenoria ja muuta. Niin, että, siitä. No miten yleensä, kun mä oon muilta kuullut, että oli hirveän vaikea silloin 50-luvun alussakin saada Suomesta näitä soittimia, että mistä sä niin kuin hommasit niitä sitten? Joo, se ensimmäinen klarinetti oli käytetty Fazerilta, semmoinen tsekkiläinen Albert-systeeminen pilli. No sitten sai jo böömiläisiä ja kun mä tulin ylioppilaksi, sitten mä ostinkin ja se puoli oli kunnossa. Mutta ne oli lisenssillä, että niitä tuli vähän. Joo. Ja amerikkalaisia pilliä ei tullut eikä mitään muuta, että sitten kun mä ostin sen tenorin, niin se oli tsekkiläinen. Joo.
Ja nyt oli vähän heikkoa tuommoisessa keikkakäytössä, mutta sitten mä tilasin ja sain sitten Selmerin tuolta Westerlundin kautta ja 53 joskus. Joo. Ja se oli hyvä pille sitten, että ne kesti. Joo. Että sitten ajoi. Mutta ei ole enää alkuperäisiä, onko sulla tallella? No ei mulla ole oikeastaan. Et sitten olet vaihtanut niitä. Viulu on aina, mutta sitä mä en soita. Niin. No. Se on niin kuin nostalgisena muistona sitten. Se on joo, se on aika vanha 17-luvulta, että sikäli niin. Sillä on semmoista arvoa. Joo, muistoarvoa ja ihan antiikkiarvoakin. Joo. Joo. No vielä tästä tulevaisuudesta, niin mitä sä oot niin kuin yleensä jazzmusiikista, että mikä sen tulevaisuus tässä niin kuin tulee olemaan, että onko miten esimerkiksi nuoriso ja jatkuvuus yleensä niin kuin tämän nuoremman polven osalta? Kyllä siellä jatkuvuutta on. Kysymys on vaan se, että minkälaista jatsia soitetaan ja mitenkä se menee yleisöön, koska kyllä se siinäkin on niin kuin kaiken musiikin suhteen, että ihminen niin haluaa niin kuin tuntea sen musiikin omakseen ja pystyä seuraamaan sitä, mitä hän kuuntelee. Ja jos me jätetään kuulija aivan armoille, että se ei tiedä ollenkaan, missä mennään ja mitä tehdään, niin ei se ole hyvä asia. Mm. Mutta mä sanoisin, että jos otetaan näitä hyviä yksilöitä ja tyyliä ja kaikkia muuta musiikkikappaleita, niin kaikista ikäluokista jatsin suhteen, niin sieltä löytyy semmoista, joka kestää yli vuosiin, että hyvin esitettynä, niin ne kyllä elää, että niille löytyy kuulijoita. Joo. Niin vanhoissa kuin uusissa, kuin nuorissa ja vanhoissa ihmisissä, mutta sitten mikään ei poli paikallaan. Mm. Ja kehitykselle me ei voida mitään, eikä pidäkään. Ei pidäkään. Vaan kyllä sieltä tulee, ja se on kun Jochen Behrendt kerran kirjoitti In das Jazzbuch, semmoinen saksalainen teos, että yeah. Se on kuin puu ja sitten tulee oksia ja osat kasvaa pidemmälle ja tyrehtyy ja sitten taas pienemmät oksat ja muut. Mutta kaikilla on oma vaikutus sen jatsin musiikin muokkaantumisessa sitten kuitenkin loppuun. Sen kokonaisuuteen. Ja kyllä mä uskon, että se on aika lähellä sitä. Yeah. Joo, onko sulla jotain muuta mukavia tästä vielä muistelmia tai tämmöisiä? No, ei muuta mitään yksittäisiä, mutta senhän sitä nyt usein toteaa, kun näkee vanhoja soittokavereita niin vuosien varrelta, niin se on mulla ainakin iskostunut mieleen, että jos mulla ei olisi ollut tätä musiikkia, ja vaikka mä olisin tehnyt ja musta olisi tullut kauppaneuvos tai mitä muu, niin mulla olisi ollut kyllä kauhean yksinäinen ja ontto elämä. Niin. Että tää on ollut niin sisältörikas ja se on se on rikas elämä minusta. Joo, ja se on antanut sulle paljon. Hyvin paljon. Enemmän kuin mikään muu. Ja varmasti jatkossakin. Kyllä, varmaan. Joo. No tehän on hyvä lopettaa tämmöiseen positiiviseen ajatteluun. Kiitos oikein paljon. Kiitos.